Tervetuloa kaikki tänne Sami Nygrenin toisen runoteoksen julkaisutilaisuuteen. Ja me voidaan tätä yhdessä tässä viettää rennosti, eikö niin? Se oli myöskin Samin toive. Ja tuossa ollaan tiputeltu kahvia, eli voitte juoda samalla kahvia ja käydä vähän kastamista hakemassa. Ja vietetään yhdessä hyvä hetki vähän tutustuen tähän Samin kirjaan ja teokseen niin, että mä voin näitä Samin runoja tässä sitten ääneen lueskella. Meillä on mukana täällä myöskin Adam. Tervetuloa. Hienoa, että oot täällä. Oot kuvittanut tämän Samin kirjan. Täällä on upeita Adamin tekemiä kuvia. Annetaan Adamille aplodit. Nytkin sulla on siellä vihko ja kynät mukana. Liekö joku teos tulossa tämänkin tilaisuuden aikana? Mä yritän miettiä, mitä mä... Niin. Joo, kiva, että oot täällä mukana. Mutta ennen kaikkea Sami, sä oot mun hyvä ystävä. Niin. Mutta ja meillä on jo aika pitkä, monen vuoden takainen ystävyys. Ja se on mulle tosi arvokasta ja hienoa. Mutta jollain tavalla mä haluan esitellä sut tässä vähän virallisesti. Ja me ollaan yhdessä tätä mietitty. Sami, sinä olet runoilija, taiteilija. Ja olet vuonna 1999 junan tuoma tamperelainen. Soitat kitaraa. Olet kahden teoksen isä ja kahden kissan yksinhuoltaja. Oot sanonut edellisessä teoksessasi Valitusvirret ja korkeat veisut näin itsestäsi, että olen mies, johon on asennettu Windows, vaikka Linux olisi parempi. Sami syntyi Maamme laulun tahdissa vuorokauden vaihtuessa 6. toukokuuta 1979. Lääkäri oli käynyt näyttämässä muille äideille mallia potrasta pojasta. Sami A. Nygren julkaisi jo teininä tekstejään Taitelehteen ja avustaa nyt lehtiä Elämäntarina ja Kipunoita. Synestesia värittää hänen persoonallisia runojaan ainutlaatuisella tavalla, antaen sanoille yhä uusia merkityksiä. Oriveden opiston sanataideakatemia ja Ahjolan kirjoittajakoulutus ovat tukeneet tekstien tuottamista. Seurakuntayhteydestä löytyy sisäinen rauha, sydämen usko ja uusi tie valoa kohti. Näin on ilo esitellä Sami Nygren tässä teille kaikille. Täällä on paljon Sami ystäviä ja tuttavia monien vuosienkin takaa, niin kuin Sami tässä on aina mulle maininnut, kun joku on tullut, että on ilo nähdä teidät kaikki täällä mukana jakamassa tätä yhteistä hienoa hetkeä. Niin paljon, että hiki tulee. Sä voit istua, jos tuntuu paremmat. Sami on herännyt 2 yöllä, niin. On nukkunut muutaman tunnin ja vähän jännittää, mutta me voidaan olla tässä yhdessä ihan vapaasti. Ja jos tuntuu siltä, niin te voitte aina jonkun kysymyksen Samilta kysyä. Sami vastaa. Jos vastaa. Jos pystyy vastaamaan. Tai tuntuu siltä, että haluaa vastata, niin hän vastaa. Mutta voidaan aina välillä Samille esittää joku kysymys. Ja katsotaan, luetko sä jonkun runon vai jätätkö lukematta, mutta minä ainakin. Samin toive on, että tästä kirjasta tikatut pilvet odottavat jälkitarkastusta matkalla pelkistettyyn ihmeeseen. Tämä näköinen on uusi Samin teos. Niin tästä Sami toivoi, että lukisin ainakin ensimmäisen ja viimeisen. Ja sit mulla on täällä aika monta hiirenkorvaa muutenkin, että saatan lukea tekstejä, jotka jollain tavalla tuntuu hyvältä juuri nyt tänään tässä hetkessä. Monta olet valinnut? Täällä on aika monta, mutta katsotaan tilanteen mukaan. Haluatko sä, että me istutaan? Istutaan. Onko nyt teillä joku mielessä kysymys, jonka haluatte Samille esittää?
miten Suomea Ylän tuoma on? Mä oon syntyisin sitä Porvoosta, mutta Puumalasta olen tullut junan tuomana. Sami, onko nämä tämän kirjan runot syntyneet sen ensimmäisen runon, sen kirjan ilmestymisen jälkeen? Valtaosa. Ja oliko Sami näin, että hyvin niin kuin lyhkäisessä ajanjaksossa sä oot tuottanut tämän kirjan tekstit? Kyllä. Oliko se yksi kesä vai pitempi aika? Yksi kesä. Siinä on 100 sivua, niin kuin Suomi 100 vuotta täyttää. Kyllä. Niin tarkoituksella. Niin. Ja. Omasta mielestä muutama heikompi runoa, minkä olisi voinut jättää pois. Niin. Sami ei tiedä, mitä mä luen. Jos ne on niitä, mitä hän on ajatellut, että ne on niitä heikompia runoja, ne onkin tosi hyviä. Niin. Joo, kyllä. Niin, ei sitä aina itse tiedä mitä, mistä muut tykkää. Moni on tykännyt just niistä mun mielestä heikoimmista. Olet sanonut joskus, että sä kirjoitat pääasiassa yöllä. Oliko se kesälläkin niin, että sä kirjoitat yöllä vai oliko se milloin vain? Kirjan kasasin yöllä. Se oli aamu 3 valmis. Sitten mä laitoin sen kustantajalle. Aamu 8 tuli vastaus, että ilman muuta. Nykyään kirjoitan illalla enemmäksi. En mä jaksa valvoa. Siinä 10 aikaa. Niin. Tuotatko sä joka päivä jotakin tekstiä? 3 kuukautta en ole tuottanut mitään. No niin, se kesän jälkeen vähän lomaa sitten. Tai niin. Se on ihan kamalaa, kun et kirjoittaa. Jos tulee jotain hyvin vihasta. Niin. Lähdetäänkö lukemaan? Kyllä. Luetaan pari runoa. Mä en ole lausuja, mutta mä oon tässä tilanteessa Samin ystävänä läsnä. Mutta toivottavasti ainakin osaan jollain tavalla kunnioittaa näitä sun tekstejä, kun näitä luen. Ensimmäinen on itse asiassa kirje Jumalalle, ja tämän Sami sinä toivoit, että voisin tässä lukea. Se on ainut iloinen runo kirjassa. Kirje Jumalalle. Tunnen pettymystä miehenä kirjoittaessani Jumalalle. Laaksovaihe. Katselen keveitä sieluni päiviä. Nousen joka päivä paremmin voimana, pyytämättä kipua takaisin. Jotain uutta nousi mielen mullasta keskelle tallea. Nousin seisomaan omilla jaloillani. Mitä tunnen? Omat jalkani, jotka lainasin työkyvyttömyydelle. Tahdon nousta täältä pilvien päältä, ties minne vievät rikkaat ajatukset mennessään. Tervetuloa. Upoutta Jumalan sanaa maistellen. Synestesiasta kuoriutuu riutumisen sijaan uusi elämä. Synestesiaan puhjennut keveys. Kasvonsa antanut valta. Uusi elämä potkii mennyttä päähän antaen anteeksi tuhansille merkityksille. Nyt nouset sanojen rinnettä ylös täysipäiväiseen kirkkauteen katsomaan eteesi, jossa iloitsevat uudet kirjoituksesi parhaita aikojaan sinua vastaan.
Hätä sinusta kaukana huutaa turhaan armoa hukaten, Jumalansa päivä päivältä kauemmas sinusta. Kadotus. Poissa. Kalvenneet kuolinvuoteelle itsetuhoiset vuosipäivät, kohtalonsa omina. Sanastimesta katsoo aamulla tyhjyyttä leikkaavat kädet. Tyhjyys on kasvanut sen kasvoille, peittäen kaiken, sen menneisyyden. Kiskon siitä kaiken ilon irti. Nauran jokaiselle elon merkille. Se on kuin hauskimmin nimetyt kissan pennut juoksemassa elämäntietä naurun asuessa onnellisuuden helpotuksella rakennetussa talossa. Minä menen sinne. Se olen minä. Laittamassa pohjallisia uusiin iloihini lämmittämään mieltä. Jos ne tuntuvat liian suurilta kadehtivaisten maailmassa, puisevalla katseella varustetulla mentaliteetilla katsoen eteenpäin. Eteenpäin. Paikka, jonne tahdon nousee myös jaloilleen. Se nousee kuin tyhjästä. Minulle on siellä kaikkea, mitä tarvitsen. Kaikki, minkä Jumala on minulle antanut. Elämä riemuitsee puolestani myötätunnosta tekojesi viisauteen. Kuoriudun pahoista muistoista, jättäen kuoriani menneisyyteen väritetyissä ajatuksissa eteenpäin vievällä reitilläni tulevaisuuteen. Sä luet paljon paremmin kuin minä. Jos susta, Sami, tuntuu siltä, että sä haluat lukea jonkun runon, niin luen vaan. En mä halu. Haastavaa elämää puntarina omalle itselleen. Parhaat päivänsä nähnyt puntari. Löystynyt. Periksi antanut. Punnitsee hieman kovia lukemia pienimmistäkin säröistä sielussaan. Antaa epätarkan painon. Heittää ainakin 10 numerolla suuremmaksi, mikä on todellisuus. Ottaa raskaasti elämän. Jos säröt lopettavat puntarilla käymisen kokonaan, luovuttavat, antavat olla. Neuroottisen kyttäämisen ääripää. Missään ei olisi järkeä. Elämä ei tuntuisi samalta. Mistä kirjoittaisin? Puntaroimisen on jatkuttava tavalla tai toisella. Eheytyä joskus realistiseksi puntariksi. Jonain päivänä. Tuo hymy olisi aitoa. Takana ei olisi kipuja vääristämässä elämän kohtaamista. Tällainen teksti löytyi sivulta 23. Mitä siitä tuumit? No, oli mun suosikki ja itse tuo pätkä kirjasta, mikä alkoi tästä ja loppui siihen hankalaan tekstiin. Okei. Joo. Seuraavalla sivulla, Adam, on heti sun kuvitus. Näin hieno. Joo. Sivulta 27 valitsin tekstin, jonka otsikko on Kirje Jumalalle.
En tiedä miltä tuntuu. Vedän lipun korkealle suruun. Tai jätän puolisuruun. Sellaisia ovat päiväni. Aina on liputuspäivä. Lakisääteistä toimintaa. Nojaan surulakiin. Tallottuja maata koskettaneita lippuja en suvaitse. Moisia törkeyksiä tekevät joutavat pois ystävistäni. Kunnioitan surumielisyyttä. Suru, itku ja hautausmaa ovat tärkeitä arvoja. Ilot ovat ihmeellisiä salkoja. Ei niillä ole syvällisyyttä liputtaa. Puoli iloonkaan. Vaikka iloja on paljon, suruja enemmän. Joskus iloissa on viiri tai ilossa riippuu kalja tai viinipulla. Ilolaki on löyhyyttä. Ilo, nauru ja kantakapakka eivät ole juuri arvoja lainkaan. Kiitos, että sain kirjoitetuksi edes tuon. Kiitän ja ylistän. Kohta pitää varmaan anoa lupaa olla surullinen. Hakea vapautusta ilosta, tasa-arvoa alaspäin. Kaikki ovat unohtaneet suruarvot. Olemalla totaalikieltäytyjä, arvostan sitä. Koen sen olevan ainoa oikea ratkaisu. Jos joudun iloitsemaan, pidän syyllisyydestäni kiinni. Syvällisyydestäni kiinni, hyvä Tiina Koikolait. Olemmeko menettämässä kokonaan maailman surun? Elämme maailman ilossa. Ydinilot poksahtelee. Homma on hanskassa ja pysyy. Suru on poissa. Suru on unohdettu. Mikä suru on? En tunne sitä. Tunnetko sinä? Minä en ole kuullut puhuttavankaan siitä. En osaa kuvitellakaan, mikä se voisi olla. Onpa outo sana. Siitä ei löydy mitään merkkiä edes internetistä. Yksin Jumala tietää, mikä on suru. Se on kai yksi hänen voimansa olemassaolo. Se on munkin suosikkeja. Me ollaan puhuttu Sami sun kanssa monien vuosien ajan erilaisista teemoista. Surusta, mistä äsken aika paljon surusta. Yksinäisyydestä. Ilosta. Ilostakin. Ilostakin. Mulla on tapana kokea kaikki niin syvästi. Ilokin on sitten, mä lennän sitten tosi korkealla, kun mä lennän. Vähän liiankin korkealla. Sä tunnet tunteet voimakkaasti. On ne sitten niitä ehkä negatiivisia tunteita, mutta myös ne positiiviset tunteet. Se on aika hieno lahja. Sitten kun on romuna, niin on ihan romua. Tää sun seuraava lyhyempi teksti kertoo yksinäisyydestä. Sekin. Sekin. 34. Yksinäisyys palaa joka ilta ruuma täynnä suruja. Satamaan ja satamaan väsyneenä kavalasta työstään. Käytyään kaukana ihmisyyden joutomailla matkoilla. Tuoden aikaa itselleen mukanaan tuliaisiksi. Majoittuu minuun. Lokikirjassa ikävää käytöstä merillä. Maissa. Kotona.
sivulta 45 löytyy Veli Suru. Muistatko, kuinka tämä teksti syntyi? Samalla tavalla. Se oli aamu. Se oli vaihteeksi aamu. Mä ajattelin, että koitetaan nyt jotain sanalehteä, mutta en ottanut vastaan. Joo. Aamuna oli vähän semmoinen olo, että voisi lähteä luostariin tai jonnekin. Mm. Veli Suru lakkaa kyntensä sanoilla ollakseen kauniimpi. Hioo vielä ikävää sanoissa, jotka kuitenkin lohkeavat pitkinä rukouksina. Suru elää luostarissa munkkina Jumalalle omistautuneena. Korkealla sydämeni vuorella, pyhiin vaeltajien kysymysten uumenissa. Suru omistaa maailmalle vieraan sisimpänsä Jumalalle. Laittaa juuri heränneitä, levänneitä sanoja runoihin. Sanat ovat rakkautta, vaikeiden elämän asettamien tunteiden kautta, ihmiseen. Pitää sinusta kiinni, vaikka käänsit selkäsi jo kauan sitten. Kuljit Jumalan sanan laaksoissa. En pelkää suunnitelmaansa astua alas pyhiin vaeltajien sanojen matkassa. Pitkien rukousten edetessä nopeasti iltaan vuoden jokaisena päivänä. Mitäs tästä tuli? Tämmönen tuli mulla hiirenkorvana. Se on runoystävälle. Runoystävälle. No niin. Sivulta 51 löytyy runo ystävälle. Repaleisia elämän pisaroita sataa monsuunin lailla. Joku ei tykkää pitkästä sadekaudesta minussa. Odottaa aurinkoa, joka lähti arkilla viimeiseen toivoon. Kaikkia palasia oli kaksi mukana huonosta elämästäni. Matka on pitkä. Muistot sinusta uivat perässä ilman arkkiakin. Taruolennot eivät kuole koskaan. Tulevaisuuden kaihi leikkaa sinut pian pois harmaudesta. Se tietää parhaiten, mihin kosket. Minä en jaksa kantaa keveintä unelmaani sinusta syvimpiin ajatuksiini. Yritän edes ymmärtää kauneuttasi. Sanaa, jota kaikki muurahaiseni eivät tahtoisi kantaa. Adam, täältä tuli tällainen sinun kuvitus, muistatko? Kattokaa, mulla tippuu ihan kaikki mun muistilat. Täällä on ensinnäkin kortti sulle. Muistatko, koska tän oot tehnyt? En ihan. Joo, joo. Aivan ihana. Ei se tehnyt ton siellä syntymäpäiväjuhlilla siellä. Oi joo, siellä synttärijuhlilla. Eikö hän tehnyt siellä ton tonitsi kuva? Oliko se siellä vai eikö sä piirtänyt sitä? Mitä sä piirsit siellä? Sä aloit jotain piirtää niitä meidän synttäreille. Jonkin kuvan teit siellä. Joo. Niin olisiko sitten. Niin. Leena kysyi, että miten te olette löytänyt toisenne? Kirjoittaja ja kuvittaja.
Hän on Miinan poika. Niin. Ystävän poika. Niin, me ollaan oltu ystäviä muutaman vuoden tässä, niin tietenkin. Ja mä oon Adamin manageri, mä hoidan hänelle töitä. Joo. Ihana. 2015 keväänä tutustuttiin. Mm. Adam, minkä ikäinen olet? 12. No niin. Ihana ystävyys. Minulle mielenkiintoista, siis olen hänen isänsä. Siis hän on aloittanut siis piirtämään näin siis vain vähän yli vuoden sitten. Okay. Se oli niin kuin yhden päivän hän siis nousui ja aloittamaan piirtämään siis aika parempi kuin enää aikaisen. Mutta se tuli yllätyksenä, kun hän tuli kotiin siis äidin luonnosta ja sanoi, että siis hän on sitä mahdollisuutta siis illustroida jonkun kirjaa. Ja ajattelin, että se oli vitsi vai siis tyhjä lupaus vai jotakin. Mutta sitten myöhemmin, kun mä ajattelin, siis minkälaista kuvia oli valitettu, se muutui mun näkökulma hänen taidesta myöskin, että siis jotenkin siltä siis puhuu siis puhuu vai jakaa vai enhance parantaa sen kirjan tunnu sitten, mutta siis mä arvioin itse siis mun oman poikaan taideen siis lisää, koska se oli siis lisätty ja siis joined. Niin, siis juonnut sinne. Mm-hmm. Siis, so, kyllä. Kiitos. Joo. Kiitos. Nämä kuvat ja nämä tekstit kuuluvat yhteen. Mm-hmm. Mitä tulee seuraavaksi? Seuraavaksi Iida. Haluaisitko lukea sen? En. En halua. Iida Villalle. Ja siitä on tämä, eikö vaan otettu teksti tähän kirjan otsikoksi. Sivu 77. Muistosi kiskot katkenneina vuoristossa pudottavat minut. Murtuneet maisemat ovat meidän yhteisiä. Taivaaseen nouseva kipsattu aurinko. Tikatut pilvet odottavat jälkitarkastusta matkalla pelkistettyyn ihmeeseen. Haluatko kertoa tuota liian? Ei pysty. Ei nyt. Joskus minä. Sen vieressä 76 on lyhyt pieni teksti. Avaa ikkuna, hyvän ilman lintu. Usein salaperäisesti verhottuna, narriverhojen takana ilveilemässä. Se on tehty kirjoittajakurssilla, missä mä olin ainut oppinas, kenen kohdalle opettaja pysähtyi 3 tunniksi mun tekstiä arvostelemaan ja eteenpäin silleen. Kritiisi oikein kunnolla ja muiden tekstit jätettiin rauhaa. Tällä se kävi. No, tuntuuko se siinä hetkessä hyvältä vai pahalta? Pahalta. Mm. Mm. Joo. Ehkä se näki, että sulla oli jotain, siis oli jotain aineesta, mitä kannatti työstää. Tuntunut on se hyväksi. Se oli aina. Mä luen nyt tämän viimeisen tekstin. Voidaan sitten vähän jutella. Ja jos te, jotka, kenellä on ollut tämä kirja jo jonkin aikaa, niin teille nousee joku Sami runoista teksteistä, niin ihan hyvin tässä voitte sen ääneen lukea, eikö?
tai toivoa. Siinä on jos et tuossa riittää muisti. No niin. Samin kännykällä kuvataan. Mm-hmm. Samin toive on tämä teksti, joka alkaa sivulta 99. Kirje Jumalalle. Suru elää yksinäisessä. Tyhjyyttä tunteva päivä kirjoittaa illan samaksi kuin ennen. Pieniä hetkiä ilman välimerkkejä. Ilta kysyy, miksi elän? Joka ilta se kirjoittaa sen kysymyksen. Katselen sinua maailman tuhlatuinta aikaa. Päivä ei osaa kirjoittaa. Päivä häiriöinen. Vähän hiljainen päivä. Se ei ollut kiinnostunut oppimaan uutta. Väärä uravalinta yrittää kirjoittaa ilta. Sen olisi pitänyt muodostella ilta toisin. Valokuvata kaunis merkityksien ranta. Maalata. Lukea illaksi hyvä kirja valmiita runoja. Tulkita illaksi läjämaailman parhaita runoja. Minun mieleisiäni. Parhaudesta voimme kiistellä. Olen kanssasi osin samaa mieltä. Turha päivän on iltaa kirjoittaa. Ilta oli itse taiteilija. Ilta osasi ihan mitä vain. Venyä yöksi. Kirjoittaa Jumalalle. Älä päivä mene matkimaan iltaa. Olet siinä huono. Olet pussissa ihmisiä tiiraileva tarkkailija. Luurit korvillasi jauhaa samaa jumputusta tai kohtia raamatusta, jotka kyllä painat hyvin mieleesi. Sitten piinaat ystävääsi. Annat vihaisen, kyllä minä sen tiedän. Pelkistät ystävällisyytesi minimiin. Olet lähes kamala. Inhoat. Vihaat ihmisiäsi, jotka purkavat pommiasi. Vai muutama uskaltaa? Koulutus puuttuu lähes täysin. Ja räjähdys tekisi hänestä läheisesi kauheaa. Kuka haluaisi päättää elämänsä niin kauhealla tavalla kanssasi ehtoon ikään saakka? Nouse päivä.